muuten onneksi olkoon sulle mennyt hienosti koira. Tai nuo... No, kiitos. Saanhan mennä? Joo, saa. Hävettä ei tule tuohon henkilöön. Auto! No nyt vaan sun piti ottaa sammaa. Se ilme oli semmoinen, se kertoi enemmän kuin... Tulla mukaan! Tulla mukaan! Mä en voi tiedä, että sun oli sanottavani.
Missä? Missä? Tuolla. Se oli tämäkin napsu, sitä ajattelin. Tämä oli se. Se napsu. Miten kukaan, joka on tätä aloittanut?